No tietenkin tässä on ollut erittäin paljon töitä ja niin edelleen, mutta mä voin helvetin hyvin. Hyvä. Tuossa nähdään tuossa elokuvassa, että sun on takana pitkä sairaalajakso, toipuminen putoamisesta ja siinä elokuvassa nähdään myös se, että miten sä jätit hyvästit pyörätuolille. Onko siitä jo pitkä aika? On siitä jo vuosi kohta aikaa. Onko jalat kunnossa? Joo, periaatteessa ihan täysin. Tässä on vielä joku kuukausi, että tässä on vielä yksi luu, jonka täytyy luutua täysin. Ei vahinkoitu sillain kello kaulassa. Mulla on ollut mieletöntä säägää, mun elämässä ei ole koskaan ollut vakava onnettomuus, mutta nyt oli mun tuuri ja mä oon kokenut sen ja mä opin paljon siinä kokemusprosessissa. Piti olla hiljaa paikallaan, levätä ja parantua. No en mä sitä nyt tiedä. Okei. Musiikin ohella sä oot nyt tehnyt elokuvaa. Se oli vähän aikaa sitten Ensi-illassa. Ja Nelosen uutisissa kerrottiin hetki sitten, että suomalainen elokuva voi todella hyvin ja lipputulot voi olla jopa 10 miljoonia markkoja per elokuva. Kuitenkin tätä pottia jakamaan löytyy tietysti paljon väkeä. Ootko tyytyväinen siihen, mitä sulle jää tästä elokuvasta itsellesi? Erittäin tyytyväinen. Se on niin osa sitä pottia, ettei kukaan saa suurempaa. Montako donaa? Mä en ole täällä puhumassa raha-asioista, mutta se on raha, joka lähtee Suomesta saman tien yhtiöiden muualle. En mä ole sillä niinkö kirjoilla Suomessa enkä muuta. Ja Suomessa on se huono puoli, että jos joku haluaa tehdä kovaa työtä ja tehdä rahaa, sua rangaistaan siitä veroilla. Ja miksi kaikki lähtee pois? Miksi mä oon lähtenyt pois pysyvästi? Mä käyn täällä ja niin edelleen. Mika Häkkiset, kaikki muuttaa nimet, mitä mä voin Kelaa maailmalla tunnetaan. Ei niissä kukaan asu täällä. No mikä? Ja se on yhteiskunnan vika. Mä en taju, miksi tää ei voisi olla kuin Irlanti. Missä ne tajuu, että kulttuuri on se osa tulevaisuutta, joka tulee jäämään eloon. Että ne antaa tälle kaikelle, koko Suomen identiteetille jotain. Onko Ja tässä sen vuoksi muuten, ne saa olla verovapaina siellä. onko tässä syy ehkä myös siihen, miksi sä halusit tehdä elokuvan? Tai Ei ollut mitään niinkö syytä tehdä elokuvaa. Se oli vaan niinkö, mä tapasin Pekka Lehdon, joka on tosi gentleman ja varmaan tehnyt kaiken, että mä voin hyvin. Ja siihen on upunut varmaan kans paljon rahaa ja niin edelleen. Tämä elokuva on lähtenyt... Mutta se, että me kimpassa tuli inspis, että me voitaisiin tehdä jotain erilaista kimpas. Sen jälkeen mulla on tullut jotain tarjouksia Englannissa, nyt kun tää on lähtenyt ja muut. Sano, miltä se tuntuu, kun se menee nyt noin hyvin se elokuva, että Suomessa painitaan samassa sarjassa kuin Star Wars ja Matrix. Viimeksi nyt viikonlopun aikana elokuva sai enemmän katsojia kuin Matrix. Se on aika hurja sarja. Mun mielestä se on terve ilmiö, että ihmiset huomaa, ettei tarvi käyttää 120 miljoonaa, kun ehkä 12 miljoonaa riittää, jopa 2 miljoonaa riittää. Että sä teet hyvän leffan, joka on hyvää viihdettä, samalla kuin siinä on syvyyttä. Sitä syvyyttä tuossa elokuvassa tosissaan on. Sä et ole koskaan sitä kieltänyt, että oot elänyt rankkaa rock-elämää, johon huumeet on kuulunut. Onko Leopardi nyt päässyt täpistä? Ootko irti heroista? Ei sit koskaan pääse irti. Se onko alkoholismi. Mä olen sairas ihminen. Sairaus on se on loppuikäni. Mutta mä voin välttää, ottaa päivän kerralla, että mä en käytä. Ja sitä on kestänyt nyt vuosia, että mä oon
ainoastaan sitä mieltä, että Suomessa pitäisi tätä hoitosysteemiä vähän niin kuin tyypeille parantaa. Se on niin kivikauden aikaista, koska me ei puhuta nyt ihmisistä, jotka on syntynyt rikollisiksi. Me puhutaan ihmisistä, jotka tulee sairaiksi. Ja varmaan jokainen, niin kuin mäkin aikoinaan sanoin, että en mä jää tohon kiinni. Ja yksi aamu sä heräät koukussa. Tässä elokuvassa sä puhut aika vakavaan sävyyn myös viinasta. Se on rankka huume, rankka aine. Se on yhtä rankkaa kuin heroin. Puhutaan kovasta viinasta, jota täältä saadaan laillisesti, että siinä on aika paljon tuplamoralismia. Jos sä lasket vahingot, mitä viina tuottaa valtiolle vuodessa verrattuna heroiiniin, niin herran jestas, heroiiniin pitäisi myydä sinun karkkikaupassa. Mutta eihän tollain voi ajatella. Mutta vertauskuvallisesti. Tällä hetkellä menossa on kiertue ympäri Suomen. Se on suurin piirtein puolessa välissä ja mennyt hyvin. Minkälaista palautetta tuolla keikoilla on tullut? Ihan fantastista. Fanit on ollut messissä ja mä oon saanut niin kauniit lahjoja. Ja tää lojaliteetti vanhoilta faneilta näkyy, todella näkyy. Ja sitten on tullut niinkö, se on levinnyt, mulla on aivan uusi yleisö, nuori yleisö ja myös vanhempi yleisö, mitä ei ennen ollut. Ennen ne oli kaikki 14-vuotiaita pikkutyttöjä, että mä päässyt hotellihuoneestani edes ulos. Mutta nyt ne on 4-vuotiaasta 60-70-vuotiaihin, jotka tulee. Hyvä, että joku tässä maassa sanoo suoraan, mitä ajattelee. Kiitoksia Andy McCoy käynnistä meillä täällä Nelosella ja oikein paljon menestystä tälle turnille ja niin myös seuraavalle. Jatketaan uutisvälähdyksellä. Edellisinä vuosina taiteille ei tunnu jäävän tilaa, kun monien katse kiinnittyy pulloon. Ratkaisuna voisi olla esimerkiksi tapahtuman järjestäminen päiväsaikaan. Muun muassa